So this was the facility Excella was talking about? She's got us under surveillance. I can almost guarantee she sent that VOW to eliminate us. You can ask her about that, and about Jill once we find her. All right. Let's find her then. Hei, kun on jakso pitäisi alkaa? Se alkoi jo. Mitä sä sä sanonut nyt mitään? En mä sanonutkaan, kun nää hahmot puhuu koko ajan. Mä odotin täsmää, mä hiljaa tässä. Mä joudun olla hiljaa, kun varmaan 14 sekuntia. Siis mä joudun leikkaan siitä alusta, jos sun puhettas pois. Sä sanoit just siinä, että mä koitan pitää turpani kiinni. Niin no niin, mutta kun tässä ei tullut siitä. Tässä ei tullut, kun yleensä tulee se semmoinen joku ton jälkeen semmoinen ihmeruutu. Tää niinku alkoi heti. Niinpä. Jep. No ei se nyt sillä lailla. Mä koitan katsoa täältä nopeasti, näkyykö sinisiä merkkejä, mutta ei täällä nyt ole. Käytä vaan aikasi ihan vapaasti. Kops. Ja spessi nukahti. Ei mä, kyllä mä oon nukkunut ihan tarpeeksi. Noniin. Ihan tarpeeksi on tullut kyllä nukuttua. Tai mun mielestä, mutta tällä hetkellä mä oon siis, no opiskelut. Yhdellä iskulla 4. Aika hyvä. Siitä pitäisi saada saavutus. Niinpä. Eipä saanut mitään. Eli nainen pysy siellä. No niin, jatketaan pelaamista. Joo, mä oon kauhean pahoilla, niin mä en voi mitään nyt, hyvät katsojat, kun tuollainen kaappi seisoo tuossa edessä. Niin... Onko se silleen, että et pääse sit mun ohi? En pääse. Sä kokeillut? No en mä et pääse. No niin, kokeillaan nyt sitten. No niin, tuutko tänne kokeile? No perkele. No kokeillaan. No niin. Tästä näin, niin kato, ei, pää, no niin, oho. Pääsit. Oho, sieltä kainaloalta. Mitä heillä, niillä on aseet. Oho, no mä menen ehkä tänne mieluummin. No, mä otan vähän suojaa, katos. Oho, tää ei ollut hyvä. Nyt ois kyllä magnumi kova. Noni, easy, mut siellä oli kyllä 3. Ohan täällä nyt vielä. Hiineet tähän lopu. Hass. No nas, katsotaan mitä aseet mulla on. Mä en pysty ampua tota. Mut tota mä pystyn. Sit... No, jäi tähän oveen kiinni. Kyllä. Hetkone. Joo. On ihan hyvä, että hyvin tehty toi noin purkki tosta seinän nurkalta. Jep. Mä sinkon ammo. Hyvä sä yhdistit. Ei tuu mun vieraan, mä hiilan meidät. Noni. Tossa on mä sinkon ammo. Joo, niin sitä varten mä hiilasin meidät. Ah. Oi, kato 3 laatikkoa. Oi, perkele! No. Mitäs täällä? Mä tohon noin, kun sä ammut sitä. Kiva mielestä, mä tykkään tästä. Tää on mun lempipaikka nyt. No joo, kieltämättä. Vaikka zombit ei kyllä yleensä ammu takaisin, mutta no, tässä pelissä ampuu. Mä oikeastaan mietin eilen tota zombi-juttua. Mä katsoin Netflixissä jotain zombi-leffaa tai jotain. Ei vampyyri-leffaa taisi olla kyllä, mutta tuli mieleen zombit niistä. Joo. No. Niin mä mietin sitä, että kun... Mä muistaisin joskus pienempänä, kun oli kaikki zombit oli aina tosi hitaat. Mä muistan, että miettii silleen, että miksi helvetissä, että se oli jopa puudut, tai siis ärsytti ehkä jollain tasolla se, että zombit on aina hitaita. Et niin kun mä mietin, että mitä helvetin pelottavaa niissä, että ne on hitaita. Että niin kun, että miksi niin kun, niistä on tehty noin hitaita, kun ei ne pelota. Mut sit jossain välissä joku tietenkin oli tarpeeksi kuullut tätä ihmisiltä ja varmaan miettinyt itekin. Ja sitten niin kun, on nykyaikaista tehdä niin kun zombeista tosi nopeita ja jotenkin älykkäitä. Että ne on niinku jotenkin
tosi paljon mukavasti pelottavampia. Mutta toisaalta, nykyään sitten taas kun zombeista tehdään semmoisia älykkäitä, niin mua jotenkin ehkä ärsyttää myös se, että tavallaan mua taas, mä tykkään ehkä just niistä hitaista, vaikka mä muistan, että mä oon joskus nuorempaan miettinyt, että ei helvetti mitä paskaa. Mut en mä tiedä. Kyllä mä oon esim. Niinku Ressa kakkosen ne hitaat zombit, ne vaan on mun mielestä tosi, en mä tiedä, tosi ees. No, joo. Tottu parempi. Mut on samaa mieltä. Mut on semmonen nykyajan juttu, että tehdään zombeista nykyään vähän semmosia älykkäitä. Ja just noin kun ne ampuu takas ja kaikkea mitä helvettiä. Mut toisaalta se on tässä pelissä selitettykin, niin on se kehitetty se T-virushässäkkä semmoseks, että niin, niissä vaan tulee älykkäitä. Mutta kato, mä sain tähän panoksi. Magnumi. Ai toi on Magnumi? Tippuu. Tää on Magnumi, joo. Miks toi on Magnumi? Tavallinen. Tää on tavallinen käsiase. Tää on Magnumi. Mä en muista, miltä Magnumi näyttää. Ei mun Magnumi tolta näytä. Ei, niitä on kolme erilaista tässä pelissä, muistaakseni. Okei. Okay. Siistii. Handgunii. Mikäs meillä on tilanne? Mä vaan ootin. Sä voisit kyllä laittaa sun rifle. Oho, enpäs mekkää tohon. Ota spessi hoitaa. Pääsisinkö mä? En mä uskalla. Pakko uskaltaa. No niin. Oho. Ei ollut hyvä idea. Takasi. Ei, se muuttu tommoseksi. Oi oi, peruuta vähän. Ehkä kannattais. Jaha, no ei. Tää miehisesti vastaa. Tää miesten hoitaa miesten työt. Oho, no niin, no siinähän se sit. No, mene sitten. Niin lyhyt, pieni lipas. Itse mun piti ampusta Magnumilla kylläkin, no. Ei, tähän mä otan kyllä käsiä se. Ehkä paras kenttä kyllä. Tää on kyllä mielenkiintoista. Tässä on paljon noita walleja, missä mennään ja en mä tiedä. Oi, paras paska! Mä kierrän tonne toiselle puolelle. Saakeli, on kyllä niin tulilinjalla tässä. Oho! Pojat pois! Bad boys. What's a gonna do? Ei sun vier... Noni. Oho, äläpä on. Oho, no nyt räjähtelee sitten. Joo, no kun en meinannu osuu siihen, niin ammunta tynnyri. Aah. Luulitko, että näit jonkun ranun vai? Joo, tavalla. Tavalla? Mitä vielä tarkoittaa? Sitä, mitä tuolta edestäpäin kohta tulee. En viitsi sanoa vielä. Pidetään jännityksessä. Joo. Pidetään Jesse jännityksessä. Nimenomaan. Noniin, Jesse. Yes, yks Chris. Haluat tuohon enää mitään. Ei kannatakaan. Niin kulunut juttu. Mä oon niin kypsynyt jo. Loppuun kypsynyt. Loppuun palannut. Taas Excella. Mä ees muista kuka Albert. Wesker. Onks se nimi Albert Wesker? Kyllä. Jotenkin se Albert tuo siihen vähän semmos pehmeyttä. No se on kyllä totta, se ei oikein vakuuta sillä samalla lailla. Niinpä. Tulee mieleen se Ankka. Onks se Albert kuaka Ankka vai mikä se on? En mä tiedä sen. Albert se ei vaan kuaka vai mikä se on se yks Ankka?
Joo. Eikö nyt taida olla? Sulla on lapsuudessa syötetty valheita. Oho, ai se suuttu jo. Mitä? Tarviiko suuttua? No miten sä kestät mukaan, jos mä ammun sua Magnumilla oikeesti? Et sä voi olla tommonen. No. Aha, nyt on panokset Emmonen. Siitä. Noin, jes. Lionheart, nice. Tostakin tuli mieleen vähän tästä kohdasta joku, tuli mieleen Alien-leffat. Mä dikkaan itse Alien-leffoista. Tässä on vähän tämmöstä Alien-tunnelmaa. No toi on totta. Kuka monta niitä on tehty? Mikäs tässä oli? Mietin, että kuinka monta niitä on tehty ja onks mä kattonut ne kaikki? Mitään mä en tiedä kuinka monta, siis 4 mä tiedän ainakin ja en mä tiedä, siis lasketaanko mikä Aliens vs Predatori Aliens. En mä kyllä sitä laske silleen. Ainakaan siihen sarjaan, mistä mä erityisemmin pidän. No joo. Mä oon mun kaikki ohi. Mä en osunut yhteenkään, vitsi mun prosentit kyllä kärsii tästä. Oho, toi olisi pitänyt tulla kyllä sulle. Missä löydän nyt herran Jus Nuola sentä? Vähän kauemmas. Ei toi. Ei missä mun ranutto? Nelonen. Mitä ne nelosessa tekee? Joku lähettelee nyt viestejä, mutta ei voi mitään. Oho, hei. Melkein osu. Mulla loppu panokset. Mulla ei oo mihkään vasaseen panoksia nyt enää. Kuolen nytte. Ani, mä annan nää nyt sulkona. Tosta noin. Thanks man. Olisko sulla, hei, noin rifleammot. Jos annat ne mulle. Nice. Nice, baby. He on siis ice, ei kun hetki pieni. Seuraava biisi. Oot sä tolla aina karaokessakin? Karaokessa? Mä muistan joskus oikeesti, mä luulin silloin 18-vuotiaan, että se on semmonen juttu, mikä kuuluu ryypädessä, mennä aina karaokea. Mä olin aina karaokessa, mutta mä tajusin, että kun ei oo pakko, Jesse. Sun ei oo pakko olla siellä karaokessa. En mä oo sen jälkeen ikinä oikein karaokeet harrastanut. Pakko. Täällä parissa et oo, jos et laula. Okei. Okay. Ja mä jotenkin kuvittelen, että se on joku juttu, että sitä pitää niinku tehdä. Sitä vaan niinku pakko vaan tehdä, mut. Hei, tuolla on rifle lisää. Yes. Hei, tässä on joku äijä. Se on aika monta äijä. No mut yksi on kypärä naamas mun edes. Mas tohon noin niinku ja sit lähtee noin. Olikos tuolla ylhäällä? Oho, miten nyt ampuu mun nuku? Miten se pystyy? Mitäs mulla nyt kaikkea oli? Älä, mä halusin antaa sulle punaisen hörpi, kun sulla on vihreä, mutta... Rifle ammuu. Tuu sinne. Oho, heitti valokranaati. Ota valois. Olin äsken. Tossa on sulle toi punainen. Taas. Wow. Ailan meidän venas. Mun pitää tähän kombine. Noi. Nice. Onneksi sä olit tarpeeksi lähellä. Hei, no Tranu lentää. Ranu. Mihkään se nyt lepää? Laitaisin masin kannan.
Nekki piti yksi. Tää sinne ylös jo. No. Koja mosahtelee, mikä se oli. Missä talo on? Ihan kun talo olisi ollut joku. Miten mä nyt näe ketään? Kuulosti vaan, että täällä olisi vielä ollut jossain joku. No täällä joku huutelee. No jep, mutta miten mistä? Onks tulla ylhäällä jossain? Nyt ei näe, nyt ei näe. Ammuksia saa kyllä aika vähän aina. Joo, nyt tässä tasossa niitä on ruvennut tarvii vähän enemmän vielä, mun mielestä jotenkin. Niin. 3-1. Vitsi, tuolla saa kyllä helposti. Vitsi, mä leijuin jollain 4 saa kerran. Oho, mä otin vahingossa riflen. Mä heitän sen sulle saman tien. Nice. Mites tää nyt meni? Sä laittaa tähän aseeseen vähän se. Mitäs tota viritellä vähän enemmän? Oikos tää nyt, että meidän piti mennä... Mä en nyt meinaa muista. Mikä hemmettiin meidän piti mennä? Ja missä tää tyyppi on? Siis onko koko ajan kuulu? Jep. Pitäis meidän mennä tonne tynnyreihin, mihin noi tynnyrit menee? Ei, siellä palaa. Nyt kone. Eiku tosta, joo joo. Eiku onko? Joo joo. Täältä näin. Ai sieltä? Joo. Ai sinne tynnyreihin. Hei, eiku sulit sää. No. Jotenkin tästä se nyt oli kyllä. Pitää juosta tonne. Tonne päin. Sitä keskeltä pääsee. Joo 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 joo. Aika nice. Makee. Mä digan. Tosta. Mä digasin tästä. Oh, nyt on hihina pysäytetty. Niin olisiko toi silleen, että toinen olisi mennyt sulkea toinen. Oi! Oho! Ui. Hei, granu lähes, granu. Jep. Ai sä oot vielä siinä. Missä rupes tuoksua pizza? Ei itse tekee kyllä mieli pizza. Tilataanko pizza tän jälkeen? Tilataan vaan. Mistäs tilata? Saadaan sillä lailla Tampereelle. Hervana, Tampereelle hervana, ja... hervana herkust. Jep. Lähtee viemään Espooseen asti. Oo, se tipahti sinne. Noi kyllä mosahtelee. Okei, se oli turhe. Mä en uskoa vielä. Kannattaa mennä nopee. Tähän ei kannata jäädä. No way. Paitsi että mä ammuskelen nyt noita tyyppejä, jotka häirittää siellä sun menos. Siellä on lisää. Siellä on itse herra, itse. Noin. Oho. Noin. Ai sä pysäytit tän linjan, nois. Joo. Mä nyt otin se, ettei... Saadaan vähän rauhoitettu tää meistä. Niin hitsi joo. Täällä on näköjään. Hei, täällä on kuvaus uusi ase. Onks täällä aulikko? Ei vaan täällä on. Onko magnumi? SIG 556. Näytä ensin. Aa, se on machine gun. Hei, tuu mun viereen. Herran jumala. Tässä mä oon. Nois. Mä haluun ton machine gunin. Joo, lähtökohta. Lähtökohtaisesti saat ottaa kaikki aseet, koska mulla pitäis olla ne kaikki jo. Regarding the mutant organism found in the facilities. May 6, fire broke out during the test for loading. Tää tuntuu niin tyhmältä nyt lukee näitä, kun mä oon lukenut aikaisempiakaan. Ne ei muutenkaan, tossa oli muutenkin 2 sivua liikaa. Mä käyn taas läpi nää nopeasti tästä. Pystykää pausuttaa.
Tämä varmaan kannattaa avata. Jos luitte, niin pistäkää kommentteihin, että olette oikeasti tehnyt, niin arvosta. Mikä kannattaa avata? Niin tolla lauseella ei siis metsästetty kommentteja, toi niin oli vaan. Ei, se oli vaan semmoinen, että olisi kiva, että pistätte niitä kommentteja sinne. Tätä mitä? Mä just vähän niin kuin hain. Me tarvitaan sähköä, jätkä. Okei, sähköä. We need electricity. Hei, täällä on jotain vittu munia mun päällä. Mitä noi on? Tippuuko sun päähän jotain? Ei, mitä noin tossa ylhäällä? Ne ei oo mitään hyviä juttuja. Sen mä voin luvata sulle. Mitäs tässä? Ah, machine gun. Machine gun. Mä ennustan, että me kuollaan seuraavan 5 minuutin sisällä. Kyllä sillä on kova luotto. Mä taas ennustan, että me ei kuolla ikinä. Okei, no nyt on kova luotto. Niin jo. Jotkut luottaa, jotkut ei. No mä oon vähän ikävä ihminen, mä tiedän se. Jotkut luottaa, jotkut ei. Tuossa oli machine gun. Onko mun kaikki ladattu? Tää on, saa vielä. Ai niin, tohon menee noin monta ammusta. Sitten tässä on punainen, sulla on vihreä. Tässä oli tää. Thanks. Come on. Go. Mitä kaikkea tässä on? Wait, joo. No niin, tähän me nyt sitten jäädyttiin. Mitä sä miettii? Tää helvettiin. Miks mä en pysty siirtää täällä nyt? Mä täällä ei pysty siirtää kamoa eri paikkaa. Pystyy, ota kiinni hiirellä siitä ja siirrät se. Aa, aika erikoista. Kaikkea sitä oppiikin. Niin. Itse kun mä en tuotakaan huomannut sanoa sulle. No ei, mutta ei tätä tarvinnut. Mä yleensä teen noin muutokset siellä organize-mestassa. Aha, no, eikö 5 minuuttia lähti mennyt jo, et saa vähän niinku väärässä? No ei, kylläpä sun maailmassa menee 5 minuuttia nopeasti. Mun maailma on kyllä aika pikakelattu ollut. Koko mun elämä on yksi saatana pikakelaus. Etkö mennyt, mistä me tultiin? Okei, sä oot siellä. Mä oon vähän niinku täällä. Missä sä oot? Paina kuu. Ah, täällä. Okei, siinä on nyt yhdestä munasta lähtenyt sitten se, mitä sä ihmettelit, niin joku irti. Okei, mennään katsomaan, saadaanko me nääkin täältä irti samalla. Ei tarvi venaa. Aha, sinne kun se tämmönen tuli. Aha, se on vaan kuin tommonen kärpänen tai mikä toi. Joo, tota, ja siinä se oli. Alle 5. Ei tässä näyttä, että on joku hyttinen, saatana. Joo, sitä ei saa päästä kyllä lähelle. Tota, itse asiassa, joo, no niin. Minä keksin keinon, miten me siitä selvitään. Onko ei sulla noita... Ei noita... edes noita... Onko sulla noita sinisiä granaatteja lisää? No, organize. On mulla yksi. Ota ihmeessä, joo. Sitten ready, noin. Oh, se otti punaisen granaatikin. Ja kaikki granaatit. Herranjestas. Ei kun hetki pieni, organize. Noin. Jos mäkin muuta ihan vähän järjestystä tuli tuohon. Noin. Jos mä teen ihan semmosen pienen myyntijutun. Ja sit mä viritän tota... Kumpi on parempi muuten? AK-74 vai... SIG 556?
Mun mielestä se oli se AK, taisi olla paras. Mä siikkaan näistä. Mä niitä just kattelin siinä, kun mä yksinäni läpi runnasin. Sitten amatööritaso. Ja niin vois muuten katsoa, oliko mulla mitään viriteltävää. Onhan mä sain sen. Piercingikin on. Ota firepower oli varmaan kuin 5. Kone. Tämä onko tossa kaikki? Mä sain hyvin viritetty tätä asetta. Se on väärä pistu. Ai sait, okei. Joo. Hetkone. Oi, mä oon ready. Mä en oo koskaan ollut tätä valmiimpi. No, sitten mä otan toh noin. Sitten mäkin tuun noin. Okei, okay, mennään nyt suoraan sinne. Missä se oli? Hei, mikä täältä tuli? Ai niin, se näkyy tästä, kun se irtautui siitä munastaan. No niin, mä oon luottavaisin. Ai mitä? Luottavaisin mielin on nyt kohtaamassa tänne. Ei pelota. Ei jumalauta, kyllä kannattais vähän pelätä. No mitä helvettiä, eihän se nyt... Apua! Mitä sä juoksee? Eihän nää teho siihen pätkääkään, mä muistin ihan väärin. Tämmöstä hippaa nyt sitten. Oho, nyt se tulee luja. Alko pelleilee. No, hemmetti. Aina se meni. Ei. Vittu, mä meni kontrollit. Mä oon ihan eksynyt. Noni. Mulla oli vähän kontrollit vähän. Vähän olin eksynyt. Tukut, mä oon niin hidas kääntyy tällä. Kuoliko se? Kuoli. Jos mä sanoin... Jos mä sanoin, että mä tiedän, että mitä tässä tehdään, niin unohtakaa koko juttu. Mä leikkaan sen pois mun videolta. Mut te näette sen mun videolla, koska mä en jaksa leikkaa näitä. Jos mä maksan sulle tarpeeksi. Mä oon lahjomata. Ei hemmetti. Ai vittu, näitä on oikeesti vielä 2. Ei juma. Mitäs se nyt hyppäis mun niskaan? Miks se ei hypänny? Pelottaa. Pitäis ne ampuu sieltä esiin? No ei. Ei vaan, nyt pitää mennä laittaa päälle se, kun meillä on se sähkö. Niin on. Niin olikin. Sähköt päälle. Sähkö, kitaraa. Just tuli mieleen sama pis. Okei, mutta mä menen tänne, mä menen tonne. Tonne. Ei juma. Ei juma. Mitäs ne muuten nyt ei tuukkaa sieltä? Jaha. Noniin, sä otat vähän painia sieltä. Lisä. Hyvä, se on tommosilla hauiksilla painii tommosia rääpäleitä vastaan. Kunhan sano. Me mennäkään tonne koloon. Mihkä sä teleporttasit? Mä syyjään. Ei juma. Oho. No johan on raskasti vasta. No on kyllä. Noniin. Kävi ihan kuntoilusta. Tässä sieltä löytyy. Lassi kranu. Mä en jaksa ottaa kranuun. Tähän näe. Siis mitä toi muuten sähkö aukas? Siis aukasko se joku portin tuolla vai mitä hittoa?
Siis kanssa pisti vaan tuon linjan jotenkin pyörii. Sitten no, mutta sit kun mä muutenkin. Mitä hittoa? No, ai niin, oliko siinä edessä sit laatikoita vai? Niin. Se saattoi olla, joo. Mutta mitä ihmettä täällä tapahtuu? Mä olin ihan varma, että sieltä tulee semmonen yksötökkä vielä. En mä tiedä, ei tää veteraanitaso riitä. Täällä on vielä kovempi. Professional taso vai mikä se oli se next level? Professionaali. Niin. Sen verran paska, niin piti vähän hymähtää. En ota granaattia. Dream Trout, mikä se toi oli? Mä otin vahingossa jonkun liekkiammukset. Se sopii tuohon granaatin heittimeen, ne ammukset. Aa. Mutta kun me missattiin se. Mä en edes muistanut sitä. Ai täällä on jossain ollut semmonen ase vai? Joo, siinä kohtaa missä se lepakko, se iso lepakko tuli vastaan, niin muistaakseni jossain siellä piti olla. Okei, joo. No ei se on niin justiin se. Ei mua muutenkaan noin flamethrowerit sun muut hirveästi kiinnosti. Ai niin se oli granaati heti, eikö ollut? Ei kiinnosti mekään. Liekin heti. Sen kiinnostaa vähiten. Niin flamethroweri, kun siitä puhuit. Mitä sä sanoit, että ne on ollut ammuksia johonkin granaatin heittimään? Vai mitä heittää? Joo, kyllä. Hei, toi on tosta Hitmanista. No, kaikki sanoo. Me sanottiin viime pelailussakin sama juttu. Sanottiin? Joo. No huhu. Salee näillä on jotain, tiedätkö, semmoista beefiä ollut noihin aikoihin. Hitmanin kehittäjällä ja Ressan kehittäjällä. Ja sit ne on ottanut tähän tämmösen tapettavan. No joo. Viivakoodi puuttu. On tuolla viivakoodi otsassa. Onko ai nyt ei tuo viivakoodi, niin on. Tuo on vaan numerosarja. Jep. Totta. Totta. Kato, naami on aina. Ja lonkero vetissä jyllää. Niin jo. Jep. Vitsi, mut on päheet silmät. Evolution? What are you talking about? Oh, you'll find out soon enough. Everyone will. Tuli mieleen semmonen matokarkki. Mitä chill hengaa tuolla? Mä en kyllä ymmärrä. Sillä on jotain omia plänejä. Se eks on soluttautunut tonne. Siis eikö se ollut vaan Excellä? Siis se naami on aina. Missä sä chillin näet? No niin, tää on vielä latauksessa. Ai, no niin. Tuleeko se? Ai, meidän pitää kaataa nää. Se lähti menee. No. Täällä missä mä oon, on lieki heiti. Mä en vieläkään tiedä oikein kunnolla tän tason näitä mekaniikkoja. Ei, nyt sillä on tommonen tynnyri mukana. Mitä me tehdään sillä? Älä vie. Just on karkuun hetki. Täällä missä mä olen, on tää liekiheiti, mitä me tarvitaan. Se ei vielä lataantunut. Itseasiassa mä tein tyhmästi, kun mä räjäytin se. Kama on lataannut nyt jo. Tuo tekee toi ai. Aa, nyt se tipauttis. Aa, no niin, se tuli tähän. No. Nyt se just lataantui sitten. Oho.
Sitten kun se saa tippumaan, niin tarvii paahtaa sitä tolla. Miksi mä en ampunut noit tynnyreit sen syliin? Sen takia, kun me ei tarvii paahtaa tota, kun sitä sattuu, niin tuolla liekinheittimellä. Se liekinheitti on nyt vasta valmis. Joo joo. Koitetaan napata se nopeasti tosta. Nyt tarvii saada semmoinen tynnyri sillä. Mitäs täältä? Aa, se tuleekin tänne. No niin. Ei, älä nyt jätä sit. Ei. Okei. Melkein se on kiinni sun. Hei. No niinpä. Mitä täällä tapahtuu? No, nyt se jäi se flametoveri tuohon. Ei, tulas nyt. Ooo, moi. No, tules tänne nyt sieltä. Jopa se vähän niinku haki ton flame, ton tynnyrin tuon. Nyt jos sä ammut sen, niin sit mä juoksen sen tykä. Ai ammut sen nyt sitä tynnyriä? Ei, no nyt, kun mulla on tää flametoveri. Aa, okei, okay, niin, tähän mä kalasin, että meidän pitää eka paahtaa sitä jotenkin. Ja sitten vasta pystytään noin tynnyriä, että en mä tiedä mitä tossa. No, mutta nyt on tossa vierekkäin, niin varmaan räjähtää molemmat, jos lähtee. Niin, mutta sitä mä en halua. Mä just viimeksi yritin, just, että se olisi tullut vähän lähemmäksi. No niin, kuotas nyt. Tule, tuli. Mitä toi nyt tekee? Mitä vittu tää oli? Alright. Okei, sä et kuollutkaan. Näytti siltä. Jep. Mulla ei oo hiili enää. No, nyt se taas. Olisiko mulla hiili joo. Sit se jää. Ei, sun liäkin heiti jäi. No kun mä piti hiilaa sut. Thanks man. Mä voin käydä hakemaan liäkin heitti. Okei. Sano sit kun sulla on se. Mulla on se. Onks sä lähellä sitä? Oot. Nyt vaan rillaama. Hemmetin. Nyt se tuli sun taakse. Joo. Toivottavasti nyt saa toisenkin heti. Tulee mieleen vähän Ghostbusters juosta täältä tynnyrin kanssa. Ne vaan siis tää liekin heti. Kuole nytte. Sain kyllä ihan kivasti osumaan. Jep. Se tarvii varmaan ladata. Toimiks enää? Ei vittu, ei tossa päässykään läpi. Mä kelasin vain se. Okei, nyt se meni. Se pitää laittaa sen seinään kiinni. Joo, mä. Joo. Mä veikkasinkin. Kauan siinä kestää. Pitäis mun painaa jotain, että se lähtee lataa. Ei, se lataantuu sitten tästä. Siinä on ne punaiset valot siinä yläpuolella. Se näyttää niin sen. Joo. Hyvä, pidä sitä siellä about jossain. Tää on jo 3, tää on ihan just ladannut. No tää on nyt vähän hitaalla päällä tää kaveri. 4, nyt ei tarvi enää kuin 1. Tää toimin näin. Noni, mä saan sen takaisin. Noni. Miten me nyt sit tehdään? Nyt mun pitää varmaan ampua noita raajoja niin, että se tipahtais hetkeksi. Oho, nyt sieltä tulee raaja! Niihin onkin vaikeampi osua. Ammu sua takaraivoon tyyli. Nyt se katos. Oi saakeli suoraan mun. Oi! Jahas, mitäs, nyt mä en tiedä mitä tapahtuu, okei. Okay. Tuu, ei ku, mitä, okei. Okay.
tässä vaiheessa nopeasti chattiin intruderille vastaus. Pysytään alkuperäisessä suunnitelmassa. Okei, okay, se lataantuu. No niin. A miten siinä tulee taas tommonen syöpä? Sen, mehän tuhottiin se syövät jo. Mut joo, yritetään saada se pois tuon koneen läheltä. Jep. Ai se lähti jo pois. Hetku, mikä siinä oli? Mut jos on sotka, niin mä sitä ois kyllä tarvinnut. Tarvii enää yhden palkin. Tätä lataus. Noni, noni, mä saan nyt ton aseen taas. Musta on näköjään tullut tässä vähän niinku tämmönen palomies. Osuuks tääs tonne? Tiedän, mä heitän noin flashut tohon nyt. Kake, tuliranaat. Kuinka paljon tää kestää? Paljon tää on vetänyt sitä T-virusnaamaria? Liika. Joku T-virusaddikti tolla. Mitä se nyt tekee? Ei, mulla nyt on kammukset tostakin. Tää on ihan älytö, ei tässä mitään järkeä. No mullakin rupee loppuu ammukset vähän kaikesta. Joo, yritä pitää sitä jossain siellä. Haitii! Tarvitaan vielä yksi palkki, niin mä saan taas ton... Noniin. Ai! Jahas, jahas! Nyt jouduin pyörän myrskyn kesken. En mä nyt voinut kuolla siihen. Mä tarvin apua. Need help. Okei. Okay. Aha, no niin. Nyt mä oon ku. Mulla on tää liäki heti. Onks sulla hiiliä? Ai sulla on siellä. Ei jemmet. Yhtäkkiä rikki toi. Tosta. Oh. Para. Mistä se... Mihin se meni? Tos... Oh. Thanks, man. Ai, se tulee tähän meidän alle. Hemmeti, hemmeti. Mikäs mulla nyt on? Taas toi... Ei mun katsi mennä mun tässä selkää. Mä pystyn sieltä ampua sitä aika hyvin. Siit tulee noin tommoset silmät vähäks aikaa ulos, kun se palaa. Okei, uusi seuraajakin tulee, kiitos, kiitos. Nimimerkki. Seuraamisesta. Niin, nimenomaan oli vähän hankala nimimerkki. Mut kiitos nyt kuitenkin. Mitähän mä nyt voin tehdä tässä? Tuntuu vähän toimettomalta. No ota se seuraava kerran toi liäkin heity. Joo, no, sä pistit sen latauksen. Joo. Tätä on nyt turha varmaan ampuu nyt, kun ei sillä ole mitään semmoista, mihin... mikä imee damaan. Jep, nyt se tulee sinne. Hei! Dude! Ei mun pitää se selkää, sä otat sen kumminkin sen aseen sit. Se on ihan just, se on nyt valmis. No niin, nyt se olisi valmis. Sulla hei! Okei, okay, nyt se synnytti taas tommosen kätösen itsellensä. Toisenkin. Sulla olisi toi tuliranaatti, niin koita sillä posauttaa sitä. Oi, se fuck. Ei tykkää. Yhtään tykkää tästä tulesta. Missä toi on? Niin se on kutonen on vissiin tuliranaatti. Mulla. No. Nyt vaan sitten niitä lonkeroita, mitä sitten... Älä sä saakeli nyt rupee. Älä lyö, nyt se löi mua. Ikävä tyyppi. Nyt on kestävä. On kyllä. Tää tarvii taas ladata. Vähän menee täältä. Tää on mun hiiri, mun pitäis oikeesti jaksaa vaihtaa tää. Mulla on parempi hiiri, mutta mä en vaan jaksa vaihtaa ikinä. Ah. Okei, nyt ruvetaan olla vissiin aika huonossa tilanteessa, kun meillä on panoksia. Onks niin, sulla, on mulla on vaan käsiä sen. Nyt se pitää säästää kaikki niihin kohtiin, mitkä imee sitä damaa. Niin joo. Jep.
Täällä on machine gun ammoa sitten. Tuon sen sulle. En mä siis tiedä. Ei mulla näköä missä musta käsi asiassa. Tuon machine gun ammoa. Liiankin heittimen. Ai. Eikä. Tosta. Apua. Nyt on paha. Nyt oli paha kohta. Mut mulla ei oo mitään millä mä ammun sitä, niin tää ei oo hyvä idea, koska en mä pysty tekemään nyt mitään. No, mistä mä saan sen? Discardaa toi. Yes. Mennäs vähän katteles. Täälläkin on mässyn. Tässä on yks syöpä silti. Oi oi oi. Mä oon taas kuolemas. Ehdi. Oh. Ai hyvin ehdit. Ei mitään hätää. Mä käyn heittää tän lataukseen, tässä on niin vähän. Oi hittos, tulee tähän. Joo, mutta mä otan sen sitten, kun sulla on panoksia. Joo. Vitsi, kun mä en muista, kuinka tää pitää mennä. Tai siis kun mä en koskaan oikein kunnolla ymmärtänyt tätä. Missä sä oot? Missä mä pää eroo tosta. Onneksi osu. Nyt se on valmis. No niin, käyn joo. Jumma. I have it. Kaveri ei niinku meinaa välittää sit, kun mä vähän rillaan sitä vai? Ei sitä, että noin se kannattaakin tehdä. Kannattaa mennä sen selkään. Silleen saa helpoiten ton liiankin heittimään. Joo. Tuleeko sille ne silmät jo ammuksesta? Silmät? En monta silmiä on nähnyt. Yhdessä vaiheessa sillä jo tuli ne. Niihin pitää osua. Nyt ei jostain syystä oikein taho tulla. Mä luulisin, että on saa tapettu ihan noinkin. Näin miten me tehdään. Onko tässä joku juttu sitten? Takas sieltä on ne silmät tuhoa. No mä luulen joo, koska noin nyt tulee koko ajan noin kädet sinne takaisin. Eli seuraavan kerran mä paahdan sitä ihan täysillä ja sitten ootat, että sinne tulee semmoset peniksen pään näköiset simmukat sieltä. Se on terska. Ne. Oho. Kutsutaan myös teroksi. Tero. No niin, oota kun sen terot tulee sen. Jep. Rupeskohan nyt tulee jo. Mihin se tulee se? Se tulee eri, uusina raajoina sille sitten. Ei tää nyt... Ei sillä kyllä tuu niitä. Hyvin on terska piilossa. Hemmetti soikko. Taas vaan latauksia. Ei tuntuu, että se on ihan paskana. Mä ammuin... Siis tulisikohan ne tässä vaiheessa? Sitten kun sillä ei oo niitä käsiä, silloin se varmaan menee. Nyt kun sitä paahtais, niin sitten. Mut ei mulla oo täällä lataantunut. Älä tuhla panoksi. Joku ihme valkoinen kulli sit tulee tosta naamasta. Ai jaa. Ei. Ei mitään. Tämä on kärsivän näköinen tyyppi. Älä nyt spafna niitä raajoja. No mä tuun grillaan sun, kun sä oot tommonen. Nyt. Hei, et sä voi olla välittämättä. Dude. Nyt se tulee ehkä. Ei se... kädet takas. Mitä hemmettiä nyt? Ai, sit se vaan läpsäsee, mut menee kuin roska.
Mä en pistää tän latauksen. Mitä tässä ei nyt taas tajua? Tässä kun ei koskaan tajua. Mun puolesta, jos joku jaksaa, niin saa mun puolesta katsoa vinkin jostain, että mitä tässä pitää tehdä. Jep, jos siellä... Mulla on enää 16 ammusta. No niin, just. Jos siellä chatissa on porukkaa, niin käykää nyt ihmeessä. Niin katsoa joku vinkki meille, mitä tässä pitää tehdä. Tai ei pelkästään vinkki, vaan kertoo, mitä tässä pitää tehdä. Tää on aina ollut ihan samanlaista taistoa. Sitten se vaan jotenkin yhtäkkiä menee. No se voi olla, että sitä vaan pitää sitten viestä vaan niin vitusti. Me se selkää oikeastaan. Joo. No. Kipiti, kipiti. Aha! Eikö no mä en ehtinyt tätä FV:t? Siellä ollaan huonossa kunnossa. No vähän. Eikä oo hiili. Ei oo vissi enää. Ei oo. Ah, Keli, mä tuun tähän sun naaman eteen tekeen tä. Ei pelottanut. No niin, nyt ollaan molemmat sitten huonossa kunnossa. Oi, suok. Tää on vittu, tää on vaikee. Tai sinne veikkaa toi ei oo niin vaikee, kun sen tajuu vaan, mitä toi pitäis tehdä, mutta... Oho, enpäs meikkää, kun tää oli ihan pitkä. Ei kun jaa, olis tässä nyt vielä puolet. No äkkiä tää lataa. Niin, siitä. Jaaha, ja se tulee tähän. Toivottavasti... Ei vittu, totta kai se lähtee sun perään. Ai. Oho. Mä oon just täällä toisella puolella. Koita tulla vastaan, Chris! Jaha, pitäisköhän tässä äkkiä... Onko kukaan vastunut mitään? Ei varmaan. Ei täällä oo ketään varmaan. Tai sitten ne lurkkailee. Tai sinne etsii siellä kuumeisesti, että miten tää menee. Taas nopeasti kännykällä sitten. Resilient. Aitsi se... mennä kattoo. Joo. Me vaan oikeastaan, ei tossa mitään järkeä, mutta äsken tehtiin ihan sikana, niin... Mikähän ton nimi on? Mitä mä etin? Sitten 5. How to beat boss with flamethrower. Mä arvasin, että tää on haettu. Eli molemmat pelaajat kannattais ampua niitä raajoja, kunnes on yksi jäljellä. Ja sit grillataan. Sitten grillataan. Once that... Then one player is to grab them. Joo, sitten on nyt... Miksi et on nyt näytä taas koko tekstiä? Then the boss helps us. Oota hetki. Piti aukaista tää koko tekstiä. Mutta on niin pirun pitkä. Onko mulla mitään päivitettävää näille? Missä sen on? Ah, tossa se on. No niin. Kun toisella on se liekiheitin, toinen ampuu sitä viimeistä raajaa. Kun se on poissa, niin siellä on se liekiheitin. Sud parrake uroporos vitteit. Sitten kun tulee niinku weak spotti esiin, niin sillä liekiheitämällä pidetään sitä siinä haavoittuneessa tilassa, kun toinen pelaaja ampuu sitä niinku niitä tota weak spotteja. Joo. Okei, no mä oon ihan ready, mä oon ihan suht hyvin ymmärtänyt. Joo, mä suosittelen, että tähän kannattaa ottaa just noin kaikki flamegranaatit ja... Tässä kyllä sanotaan tosta rocket launcheristakin. Mulla sattuu oleen se,
Pitäisikö auttaa se? Ota. Mä en tiedä mitä. Mulla on expulous-panoksia siihen. Paitsi ei niitä ehkä. No. Otetaan toi pois ja sitten otetaan noita vielä. Jos sä tarvit tilaa, sä voit heittää mulle energiaa tai jotain. Mä en tässä en pysty, mutta sitten pystyy siinä. Mut mä otan ottaa noin vesi. Pystytkö heittää tavaraa? Eikö niin pystykin, joo. Niin, et jos sulla on siellä ammuksia, jotka ei mahu vielä sun reppuun, niin sä voit heittää niitä sun reppuun nyt. Joo, mut mä oon ladannut noin ja sitten tota, pistän tosta yhden tommoseen ja... Ottaisiko siihen jotain muuta vielä? Ei, kyllä mä varmaan nyt noilla sitten pärjään. Okei. Okay. Toivottavasti. Etköhän... Tai eiköhän pärjätä. Nää explosivet ei toimi siin. No, mut käytetään noin... Tää on melkein valmis. Käytetään nää tynnyrit nyt sitten järkevästi. Mä käyn ammu sitä yhtä. Oho, se tulikin ihan viereen heti. Here, boy. No niin. Se ei oo varmaan ihan vielä valmis. Mä menin kaataa tuon tynnyrin ja voi vittu. Ei se mitään. Eiku niin, tää oli... Ei se on vielä. Se oli alussakin tällään, se oli melkein valmis koko ajan, mutta sitten vaan kesti ja kesti. Niin. Täällä on nää herbit, ota tosta mun selän takaa noin herbit valmiiksi. Eiks sulla ollut... Ai niin, sulla ei ollut tilaa. Ei mulla vielä. Kyllä sitä varmaan kohta tulee. Mä meen kaataan tuon yhden vielä. Eiku hetkonen. No niin, nyt se on valmis. Eli siis yhtä raajaa. Ja nyt näitä piti ampua näitä. Mut sä voit kyllä hakea sen. No joo. Se on siinä ihan vieressä. Oho. Onneksi ei yltänyt tänne asti. Pitäisikö me aina sopii tässä kumpiroa ja siltä ammut? Se piti ensin. Siis ammuks no. Koska, missä vaiheessa mä ammun sitä siis? Siis nyt sieltä pitäis saada toi yksi raaja pois. Sitten hakee vasta, kun sillä on se yksi raaja pois, niin hakee se ihme liekin heti. Mulla on liekin heiti jo. No oota, nyt se ottaa ton... kohta ottaa. Tules tänne nyt. Ei, ja se kuplii pois. No niin, nyt se kuplii tohon, missä on toi yksi säiliö. Oho, okei, okay. Mitä hittoa, nyt sieltä vasta tuli raaja. Sulla on vissiin se liekki heti, joo. Joo. Voitko päästä se selkään? Nyt kato, kun sillä on tommoset, niin noita pitää ampua. Paitsi nyt rillaa sitä. Missä sä oot? Oh. Oletko sä nyt näkyviin? Nyt ei varmaan kannata edes grillata. Ei kun nyt just. Sillä puuttuu ne molemmat raajat, niin nyt mun pitäisi koittaa nähdä se joku weak spotti sille. Onkohan se tossa? Sillä on sisällä siis joku valkoinen juttu vissi. Tossa. Se pää näkyy sieltä. Hemmetti. Voi tästä granaatinheittöistä mitään hyötyä tähän hommaan. Tuo on vähän ikävästi tossa.
Lotto, noin! Ammus mä nyt? Ei. No, kun nyt sillä tuli taas toinen raaja. Nyt se lähti pois. Nyt se tuli takaisin. Mitä hemmettiä, oho oikeesti. Oho. Nahas. Voi fuck. Älä mene karkuun päin musta, pysähdy. Vittu kun mä en pääse tästä, kun tässä on... No niin, se on kuolla. Ei. Ei kuoltu, no niin. En mä kyllä vieläkään kyllä meinaa tajuta tätä ja... En mäkään. Nyt silloin ne silmät tossa. Sain vähän näiksenä. Niin joo. Nyt ne on taas. Oi vittua, sit mulla... Se meni karku. Onks sun hiili? On. Mikä hiilaatko sä tässä nyt? Okei, okay, nyt se on oikeesti ottaa... jotenkin vähän kämmäiset nää kontrollit. Kaikki jotenkin tosi hidasta. No niin se otti tuon. Onks sulla se flametoweri? Joo. Nyt ne näkyy taas tossa. Nyt se pitää pitää siinä tilassa sillä... Just sillä... Vittu ne hukku. Okei, mulla on loppu panoksikin, enkä mä edes huomaa sitä. No niin, nyt peruutetaan. Ilmeisesti. Tähän panoksiin mulla tässä nyt on. Okei, se ei kyllä tykkää tästäkään näköjään. Pakko ampua tällä sitten. Tää saattaa olla kyllä mitä suurinta panosten tuhlaamista, mutta ei voi mitään. Nyt tarvii luuttaa. Vitsi, toi on kyllä vaikea tyyppi. Vaikea jäbä. Mä vaan nyt venaan tätä hemmetin liiäkin heitin täällä. Oho. Kohta valmis. Nyt toi otti ton. Otatko sä sen? Nyt vaan sit taas rillaile. Mä koitan osua siihen silmi. Osuin. Kyllä tää etenee. Nyt tää mun mielestä tekee etenee. Mä sain tuhottua ne silmukat. Nyt ehkä kannattaa ladata sitä vaan taas. Tehdä latauksia jo. Oho, se on ihan sun vieressä. Ai fuck! Ui suokeli, mitä täällä tapahtuu? Kyllä se on lähellä. Olis varmaan hiiliä löytää. Hetkonen, eikö täällä ollu jossa? Mulla on. Okei. Okay. Mäkin löysin first aidin. Mut en mä vielä viitti käyttää. Onks se ladannut se? Joo. Mä heitän nyt siihen, missä sä oot, sä oot siellä. Mä ootan vähän aikaa, että sä pääset lähemmäs. Mä oon nyt lähellä. Mä heitän granaatin siihen, niin sä kärsi. Nyt parillaan. Ei se silmä tuli. Mihin se tuli? Noni. Noni. Tämä oli superhelppo. No oli tää sitten, kun ehkä just tajus jotain. Niin, siis ykkösellä mentiin. Tää oli kyllä, meni kyllä ykkösellä. Tää oli kyllä helppo. Oli joo. Vähän saisi haastetta olla kyllä lisää. Ei oo kiva. Tänään mun tarkkuus on kyllä ollut heikko. Mutta sulla on parantunut, mutta se kyllä huomaa siinä, että sä oikeasti... Millä, monella tasolla sä tän pelasit sitten läpi samaa kohtaa taas? En mä kerennyt kuin amatöörillä vetää, sitten mun piti lähteä reissailemaan jo, niin
Mä olisin kyllä muuta niin, vetänyt. Siellä Tallinnassa tutustut tyttöihin. Niinhän se olikin. Kyllä, kyllä. Näinhän se okay. olikin. No niin, tässä tuolla vaiheessa on taas aika jättää jäähyväiset mun katsojille ja kiittää heitä, kun he jaksoi katsella tätä säätämistä. Ja... Oikeasti iso kiitos, jos saatte katsoa näitä. Siis. Huhhuh. Kyllä. Aikamoista jengiä. Mut joo, ja nyt, jatka. Ja nyt menette myös katsomaan sen Spessen puolelta saman setin. Niin. Tervetuloa nyt. Vaan. Heippa.